Niin, sit mä kysyin Raulilta aamulla, että mitä mieltä sä oot tästä, että Outi Pieski ei hyväksy niin kuin Jenni Hiltusen teosta. Sanoit, että saamelaiset oli säälittäviä. It's a new life for me, it's a new dawn, it's a new day. Sä kuulet sen äänestä, kun lyöt naulan tuohon. Niin ihan rauhassa saat porskia sen melkein läpi ja sen piikki tulee tuota läpi. Tuo muista erityisen hyvä. Saanko se pitää paikkaansa? Pullotan mun kyllä.